Tervetuloa taas tänne Leffahullu YouTube-kanavan pariin. Ja taas on kesäinen kirppiskierros ja suuntasimme Hyvinkäälle ja Villatehtaan kellari-niminen kirppis on ensimmäisenä vuorossa. Mennään katsomaan, mitä kaikkia leffoja sieltä löytyy. Ja heti ensimmäiseksi mukavasti siellä hieman Blu-rayta löytyy Boy Kills World, Bill Skarsgård ja 10 €. Oho, oli aika kova hinta tuosta kyseisestä leffasta. Sieltä löytyy Hancockia ja Baywatchia ja muuta kaikkea. Nämä on kivoja, että löytyy näitä Suomi-printti Blu-rayta, jos joku niitä haluaa ostella. Sitten löytyy, sieltä löytyy vähän, vain muutaman dollarin tähden. Oliko sillä DVDllä hintaa 15 €? Taisi olla aikamoinen hinta. Siellä on sitten Wallanderia hieman, jos haluaa sellaista. Angel-sarjaa muun muassa. Ja Buffy the Vampire Slayeria. Se on 7,5 € kausi, ihan ok. Sykettä löytyy, vähän Star Wars-animaatiosarjaa, Clone Warsia ja löytyy Avengersia ja muuta. Bladea DVDllä löytyy siellä iso pino, on Ransomia, Collateralia ja niin poispäin. Sitten löytyy näitä pokkarikokoisia myöskin. Niitä aina välillä tulee jostain vastaan. Nämä DVDt menee aina melko nopeasti, kuten tiedätte. Meikäläinen on enemmän Blu-ray ja 4K-ostelija tänä päivänä. Siellä 5 € Orange is the New Black, ihan kiva. Syke, kaudet 1-4, 25 €. Ja yksittäiskausi 5 €. Ja vähän Sormusten herraa. DVDllä on X-Men-boksia ja sitten löytyy vähän länkkäriboksia. Se on ihan kiva tommonen John Wayne-boksi. Mä en ole ihan varma, olikohan mun itselläni tää sama vai saman tyylinen. Sitten on kaikki körmyt, 45 €. Körmyt tietty on monien suosikkeja. Angels and Demons ja Da Vinci Koodi, tällainen erikoisjulkaisu, mistä ei sitten edes hintaa löydy mistään. Enkä niin tarkemmin jäänyt tutkimaan. Olipa kerran elämää löytyy ja Fame, Criminal Mindsia ja Home Improvementia ja paljon on siis sarjoja. Sitten löytyy Men in Action sarjaa. Näistä osa on jonkun verran harvinaisiakin DVD-julkaisuja. Sons of Anarchia löytyy ja lasten leffoja kasapäin myöskin. Ja sieltä löytyy on vaikka ja mikä, mutta mitä silmäni havaitsivatkaan siellä äsken. Mennään kohta katsomaan nytten sieltä vähän. Kuin raivohärkä, Suomi-printti Blu-ray, hinta 80 € on tällaisessa turvakotelossa myös. Siis tää on harvinaistakin, harvinaisempaa herkkua, mutta 80 € kirpputorilla varsinkin aika kova hinta. En usko, että ketään välttämättä käy hakemassa. Sitten löytyy Road to Tokyo peltiboksia ja CSI:ta ja Futuramaa. Mutta on oikeasti hienoa, että Suomi-printti, noin harvinaistakin löytyy kirpputoreilta. Niille, jotka niitä kerää, niin se on aina ihan mukavaa. Katsotaan vähän kaikkea muuta, mitä sitten löytyy. Tosiaan, muistakaa pistää peukkua, jos tykkäätte tästä ja pistäkää kanava tilaukseen. Kanavan tilaaminen on teille ilmaista, auttaa meikäläistä tätä kanavaa todella paljon, eli kiitos kaikille tilaajille. Ja YouTube-kanavan jäseneksi voi liittyä. Jäsenet saavat nimensä myös tähän videoon sekä sitten aina jakson kuvauksiin. Ja kiitos kaikille, jotka tuette kanavaa. Ja sitten löytyy paljon lastenleffoja, Simpsoneita nyt löytyy aina sieltä täältä. 3,51 kausi, tosi kiva hinta, kunnon kirppishintaa siinä. Ei katsota Jamie Oliverin kirjaa, vaan Clowni-leffaa sieltä. Sitten on Transformers Steelbookia. Tää on DVD Steelbookki, mutta se on ihan kivan näköinen. Ja sitten on Spider-Man-pukua lapsille. Ei siis ihan meikäläiselle sopiva. Näitä perus-DVDtä sitten
aika mukava annos aina. Siellä on toi CSI Grave Danger, vai mikä se olikaan nimeltä se Tarantinon ohjaama. Mielensä pahoittaja äänikirjana, jos jotakuta kiinnostaa, 3 €. No, tommonen, mitä ei enää löydy nykypäivänä, että olisi levyllä oikein. Mutta siellä on vähän kummelia ja Ghost Whisperia ja täälläkin näitä peruslasten leffoja DVD-muodossa myöskin. Mä yritin kuvata oikeasti vähän kaikki. Siinä on tyylikäs tommonen miniatyyri tai onko se ihan lelu Star Wars-alus. Tosiaan koitan kuvata ihan kaikki leffat, mitä aina löytyy Kirpputorilta, tai ainakin lähes kaikki, mitkä sitten sieltä löysin. Osa menee todella nopeaan ohi, koska ne on näitä perus DVDtä. Good Year, hyvä leffa, $1 Million Baby myöskin, ja Sormusten herrat tietenkin loistavia. Ja paljon löytyy Alvin ja Pikkuoravat leffoja täältä Kirpputorilta muualtakin kuin vain tästä. Ja täältä pistää silmin heti jahas Blu-rayna Gatsby. Ja sitten löytyy vähän pelejä myöskin aina sieltä täältä. Ja siellä sitten vähän on DVDtä ja muuta. Vähemmän musiikki-DVDtä ja on Conan hävittäjää ja tällaista vähän ehkä erikoisempaakin. Tää kiinnosti vähän, erikoisempi boksi. Piti oikein katsoa, mikä tää on. Tää on joku dokumentti. On voittanut dokumentti Oscariakin ja paljon oli kertoja äänissä nämä tuttuja nimiä. Ja sitten oli CDtä myös aivoannos. Täältä löytyy sitten lisää DVDtä. On Game of Thrones-sarjaa 4,51 kausi DVD. Ihan kiva hinta. Jos haluaa, toki löytyy hyllystä jo. Downton Abbeyä oli hieman. Ja mikä sieltä löytyy Blu-rayna? Rakkauden rasvaprosenttia, 3 €. Ihan hyvä hinta. Ja sitten on luokkakokousta ja nuotin vierestä. Ja vähän ristoräppääjääkin saa ostettu. Siellä on enemmänkin tehty lasten leffoja. Niitä aina Kirppiksillä on aika paljon. Sitten oli kori. Moni pistää näihin koreihin tonne ihan alahyllylle. Se on helppo katsella ja kuvata. Ei ole. Isoja laatikoitakin menee sinne sitten pers pystyssä sinne tonkimaan. Siellä on myös vähän taskukirjoja ja Simpsonit-kirjallisuutta. No sitten sieltä löytyy vähän Blu-rayta kuitenkin. Flightia, Veijarit ja Emoi-leffa, Mielensä pahoittaja, Hurt Locker, 4,90. Ihan kiva Suomi-printti sekin on. Sieltä löytyy kaiken näköistä ja vielä kaivetaan viimeinenkin. 2,50 ihan ok hintaa. Sillä leffalla sitten oli. Ja alhaalla myös aivoannos laatikoissa. Osin, jos on tällaisia laatikoita, niin on nopea kuvata ja käydä läpi. Mukava vetää vähän eteenpäin. Ja se onnistuu. Kunhan ettei ole liian isoja laatikoita, niin sitten on aina helppoa. Tosiaan käytiin kaverin kanssa ensin vähän Hyvinkäällä Kirpputoria läpi. Sitten Nurmijärvi, Kerava ja Järvenpää. Niistä tulee sitten toinen video myöhemmin. Ja sitten viimeisenä vielä käytiin Lohjalla, josta sitten tulee se 3. ja viimeinen jossain kohtaa tässä loppukesästä tai alkusyksystä. Ettei ne kaikki videot nyt ihan peräjälkeen tuu. Mutta tosiaan 3 videoa sain aikaiseksi meidän tämän kesäisestä kirppisrundista, niin saatte sitten nähdä kunnolla kaiken näköisiä paikkoja, mistä käytiin Kirppiksillä ja mitä niitä tarjonta on. Star Wars Rebelsia. Sitten on aina mukavaa, kun on leffa, jossa ei ole edes kansipapereita. Vähän löytyy VHS ja pitihän sitä oikein katsoa, että Ysärin X-Men animaatiosarjaakin oli tarjolla oikein kasetilla. Vuosaari 2 €, mutta makunitarra siellä, ai että. Ne, jotka tykkää, niin tykkää. En tiedä, kauhean moni tykkääkö. No niin, sitten mennään tänne. Taas on vielä isompi. Nämä leipäkorit varsinkin on tosi haasteellisia aina liikutella tuolla ihan alahyllyllä. Käydä läpi. Ne on jo sen verran isoja, varsinkin kun toinen käsi on kamerassa tai puhelimessa, jolla kuvataan. Sieltä löytyy vähän Spider-Mania ja muuta
DVDtä. On näitä tämmöisiä perusleffoja, mitä siellä sitten on aikamoinen määrä. Sitten oli vähän C-kasettiakin. CD-levyjä ja muuta aina löytyy Kirpputorelta. On mukava annos. Ja DVDnä löytyy leffoja ja sarjojakin. Oikein aimo annos, jos niitä haluaa. Ja selänne DVD, selänne Blu-ray on kyllä sellainen, että löytyy varmaan joka kirppikseltä. Tässä on toinen myyntipiste ja siinäkin se selänne löytyy. Et niitä on todella monella myyjällä. Sinne tipahti yksi leffa. Nostan sen kyllä tämän jälkeen, ei hätää. Mutta siinäkin heti selänne löytyy. Siellä on Blu-raynäkin vielä. Sitten on The Kid ja Hitch myös Suomi printti Blu-rayna. Niille, jotka sellaisia kerää, niin se on aina mukavaa, että niitäkin löytyy ja melko ok hintaan myöskin. Niin se on aina kiva. Sitten on tämmöisiä isoja nippuja, mitkä on vähän, sitten on vähän jännä. DVD-elokuvat on pistetty oikein varasäilytysboksiin, tämmönen perus 3 euron DVD. Pelkääkö, että joku käy nämä yksittäiset halvat DVDt sieltä sitten viemässä. Joo, mä ymmärrän sen Suomi-printti, sen kuin raivohärkät se oli, mutta tällä myyjällä noin aikamoista. No sitten on 50 sentillä Ice Agea Blu-raylla. Ihan kiva hintaa. En kyllä jäänyt katsomaan, että onko levyt ihan naarmuilla, koska usein lasten leffat saattaa naarmuilla olla. Blu-rayt onneksi toimii aika hyvin, vaikka vähän olisikin naarmusempaa, eikä naarmutu edes niin helpolla, mutta kyllä nekin lasten käsittelyssä saattaa aikamoista jälkeä olla. Joo, no sitten joku oli oikein Prismakoriin pistänyt leffoja ja tuonut, ja sitten siellä on joukossa vähän jotain kirjaa ja muutakin. Se on aina mukaan, että on kaikki vaan heitelty johonkin koriin. Sitten on pikkuinen muovikorikin. Tää on sinänsä kätevä, että se voi vähän nostaa ja näyttää, että mitä löytyy. Muumit alkuperäisellä äänillä. Yksi oli 15 €. Niitä on aika monta, jos ne tuollaisen irtona ostaa. Että koko boksia taas usein liikkuu 100-senkin hinnoissa. Ja ihmiset on valmiita maksamaan, koska niitä alkuperäisiä ääniä, kun ei enää muuten saa, vaan sehän tahtoo tulla aina TV:stä niillä uusilla äänillä. Häijyt pokkaria siellä oli ja sitten täällä taas kasa Blu-rayta, Expendablesia ja Huukoa ja niin poispäin. Ja on sitten vähän DVDllä, siellä oli helppo elämäkin vähän piilossa, nostin sen tuohon esille. Ja siellä on taas Jennifer Love Hewittin Aavekuiskaajaa ja Gravity Rental-kopia Poirottia löytyy vaikka ja kuinka. Ja siellä sitten taas perus DVD:tä, Twilightit ja näin, ja lastenleffoja siinä sitten myös mukassa. Ja Akuankan taas noita lehtiä löytyy useammasta Kirpputorilta myöskin. Sitten on kiva, kun jotkut niput aina on kaikki putterit yhdessä, ja täällä on sitten vähän muitakin leffoja, mitkä ei edes liity toisiinsa, niin pistettyjä on Metallica DVDtä, ja täältä sitten löytyy myös näitä DVDtä, kun löytyy aika paljon. Täällä oli yksi loistavimpia leffoja, mitä on, ikisuosikki Avainpakoon. Ja sitten löytyy Sami Hedbergia, löytyy vähän joka puolelta myöskin, aina eri keikkataltiointeja DVD-muodossa. Ja sitten tässä mietin vaan, että olikohan tässäkin joskus ollut enemmän. Kori melkein tyhjä, se oli pari leffaa vaan. Ja lasten leffoja tuolla alhaalla iso kasa tuollaisessa lihalaatikossa. No, täällä oli sitten vähän niin kuin karaoke DVDtä, joten ei paljon kiinnostanut. Täällä sitten taas peruslasten leffoja. Sitten löytyy vähän VHS, kuten Titanic. Se VHS näkyy aina monessa paikassa. Ja siellä sitten oli vähän PC-pelejä joukossa. No sitten me tultiin tällaiseen pöytään, mikä tää Kirppiksen perällä oli, missä oli ihan hiton paljon leffoja. Tätä mä hetken mietin elämäpelissä 3,40 € Suomi-printti. Se on hieman harvinaisempi Suomi-printti, mutta toki se löytyy hyllystä. Tämä on hieman harvinaisempi, no on se arvokkaampi kuin 3-4 €, joten sinänsä. Mutta se toki oli. Sitten oli 3D. Blu-raytä löytyy myös jonkun verran. Tätä myös mietin, että olikohan mulla tätä hyllyssä, mutta unohdin sen tarkistaa.
H.C. Andersenin satumaa, sitä löytyy kanssa useammasta kirpputorilta, joten paljon kaiken näköistä siellä ompi. Ja sitten kun sitä kiertää tätä ympäri, niin täältähän löytyy sitten lisää myös aika paljonkin kaiken näköistä kivaa. On DVDtä, on Blu-rayta, eli tää on oikeasti tosi hyvä kirppis. Tää Villatehtaan kellari Hyvinkäällä. Siellä oli tosi paljon leffoja. Et ehdottomasti suosittelen, että kannattaa mennä katsomaan. Sieltä löytyy DVDtä, sieltä löytyy Blu-rayta, sieltä löytyy VHS. Totta kai myös jos tykkää levyistä, niin oli vinyylejä, CD-levyjä, oli C-kasettejakin ja oli kirjoja ja kaiken näköistä. Tosi iso suositus, kannattaa käydä siellä. Valitettavasti mä oon nykyään itse ehkä eräällä tavalla granttu ja Hyvinkään kaksi kirpparia. Tämä Villatehtaan kellari sekä hetken päästä OK kirppis, niin itsellä ei tarttunut kyllä tällä kertaa yhtään mitään mukaan. Kun en halua enää ostaa hirveästi semmoisia leffoja, mitä mä en sitten heti kato, koska mä tiedän, että siinä käy sit niin, että oikeasti mä en sitä tuu katsomaan ja sitten se vaan pölyttyy hyllyssä. Joitain leffoja tietty kiinnostaa ostaa, niin että katsoo sitten joskus, mutta mulla on oikeasti varmaan 2000 leffaa katsomattomana, niin kyllä sieltä löytyy aina sitten katsottavaa. Mutta pääasia, että mä käytiin nämä kirppiksiä läpi ja sitten sain vähän kuvata valikoimaa, mitä kaikkea löytyy, niin voitte käydä sitten itse myös katsomassa, jos kiinnostaa. Vaikka MacGyver DVD-boksia sitten, 2,50, ihan kiva hinta. Niin vaikkei täältä Hyvinkäältä löytynyt, niin sitten löytyi kyllä onneksi vähän jotain ostettavaa, todella vähän, mutta jotain leffaa tuli ostettua sitten muilta kirppiksiltä ja ne sitten seuraavilla videoilla, joten kannattaa nekin katsastaa, kun ne jossain kohtaa kanavalle tulee. Mutta tämä toivon, että ensimmäinen video sentään tulee tosi nopeasti sen jälkeen, kun me heinäkuun puolen välin jälkeen oltiin sitten kirppiskierroksella. Joo, täällä tosiaan on kyllä niin paljon kaiken näköistä DVDtä, että taas niille, jotka haluaa tulla ostelemaan. Niillä, joilla on DVD-ostohousut jalassa, niin varmasti löytyy jotain. On meinaa sen verran paljon. Sitten on kiva aina, kun siellä vähän jotain PS3-peliä mukana. Ja sitten on UEFA Championship, tommonen Blu-ray siellä myös. Ja on kaikki vähän pistetty niin kuin sekaisin tonne DVD-juttuihin. Sitten on tää From the Earth to the Moon Signature Edition, Tom Hanksin nimmari painettuna sinne myöskin. Hyvää dokkaria varmasti niille, jotka sellaista tykkää. Ja tosiaan täällä on niin paljon kyllä kaikkea, kuten näette, että varmasti jos menette käymään Hyvinkäällä, niin löydätte kaiken näköisiä. Ja muistakaa ihmeessä kommentoida videoon myöskin, että oletteko te mahdollisesti käyneet Villatehtaan kellarissa, tai jos saatte innostuksen tästä videosta, että haluatte mennä Villatehtaan kellariin ja käytte siellä ja löydätte jotain, niin pistäkää ihmeessä kommenttia, että jos olet käynyt, mitä löysit, tai jos aiot mennä, niin kerro siitäkin ihmeessä. Tai kerro, mitä mieltä olet ihan videomateriaalin perusteella. Miltä näytti kirpparin leffa ja sarja valikoima? Olisitko itse ostanut jotakin, kuten vaikka tämän Migrate-boksin tai Toivo Särkkää? Se oli ihan kiva, boksihinta oli joku 3 €, et ei paha. CSI on myös sarja, mitä löytyy tosi paljon, vähän jokaiselta. Siellä oli sitten muistojen 50-luku. Ja sitten täällä oli paljon kirjoja myöskin. Ja sitten vielä lisää yksi hylly, jossa on PC-pelejä, aimoannos sekä sitten siellä on Pleikka 2 pelejä ja vähän leffoja myöskin sekaisin. Ja sitten täältä löytyy sarjoja, on Puuhapeteä ja Heroes ja Mashia ja
Big Bang Teoria, se pitää oikein vilkastakin, kun siinä on 3 kautta. 4 euroa. Ihan kiva hinta 3 kaudesta. Syke 1-4 kaudet ja tällä hinta oli vain 8 euroa. Toinen myyjä samalla kirpputorilla myi 25 eurolla. Joten varmasti jos kierrät koko kirpputorin, niin on aika helppo pähkäillä kumman noista bokseista sitten ostaa. Toki jos toisessa on levyt paremmassa kunnossa, niin sitten, mutta saattaa lähteä muuten toinen noin paljon halvempaa. Siellä oli vähän Family Guyta myöskin. Siinä on hyvää huumoria, jotka sellaisesta pitää. Ja sieltä löytyy NYPD Blueta ja löytyy vähän Madagaskaria ja Love and Order ja yhtä sun toista. Sitten me tultiin tänne OK-kirppikselle, joka siis myöskin Hyvinkäällä ajelikos tonne tommonen 10 minuuttia tuolta toisesta. Sieltä sitten löytyy kasapäin DVD-leffaa, kohua aiheuttanut Riisuttu mies muun muassa siellä ja Luokkakokous, joka löytyy muuten DVD:nä, Blu-rayna varmaan joka ainoasta kirpputorista tai ainakin joku osista. Nim ja salaisuuksien saari on myös yksi, mikä löytyy Blu-rayn aika monestakin kirppiksestä. Sieltä löytyy Puhu hänelle ja Sovintoa ja Casino Royale ja Sibeliusta ja taas Rita Hayworth avainpakoon. X-Meniä löytyy ja Muumiota ja Green Hornettia ja kyllä täälläkin ihan kivasti löytyy tuosta joillekin ja vierestä sitten Grain Anatomiaa, Kovan onnenkundia, Mamma Mia, yllättävän monessa paikkaa. Tää oli vaan jostain syystä saksalainen Blu-ray. 2 euroa, jos ei se haittaa, että on saksalainen julkaisu. Piti näyttää myös kaverille se. Sitten oli tosiaan OC:tä ja 2-4 ja sitten kasa CD-levyjä ja muuta. Taas makunitarra, leffoja, Pako-sarjaa, 6 euroa kausi. Siellä on vähän Xbox Onein pelejä ja Rimakauhoja rakkautta. Tämä on myös semmonen, mitä vähän väliin joka paikassa löytyy. Mä muistan, jaettiinko Hesburgerilla joskus jonkun aterian yhteydessä 20 vuotta sitten. Jossain niitä tuli ihan hirveä määrä. Jokaisella oli niitä, vaikka ei edes leffoja keräile, niitä vaan tuli jostain mukana. Sitten tosiaan Ristoräppäjät ja Sinkkuelämää Blu-rayna ja sitten tämmöisiä 2 koria, mistä löytyi kaiken näköistä. Mutta ei siellä oikein mitään sellaista itselle kiinnostavaa ollut, mitä olisi tarttunut mukaan. Mutta ei toki ollut siellä villatehtaan kellarissakaan, vaikka siellä valikoima sentään oli tosi kova. Kuin raivohärkä olisi voinut ostaa, jos olisi ollut puolta halvemmalla tyyliin. Täälläkin oli tämmöinen iso hylly täynnä leffoja, mutta siellä paljon esimerkiksi Makunitarra, Makunivuokra, poistoja. American Sniper, kova leffa. Tykkään paljon. Ghost in the Shell ei niin hyvä, mutta tosi nätin näköinen leffa. Pitäisi muuten sekin 4K:na katsella, että kuinka tyylikäs se 4K on. Dracula Untold ja on joku Tarzan. Mä en tiedä mikä Tarzan leffa tää on. Tarzanistakin on niin monia leffoja, että ihan aina pysy kärryillä, mitä kaikkea on tullut. Niin tää oli tosi kiva, että tääkin oli tämmönen iso hylly siellä, mikä käytiin viimeiseksi läpi, josta sitten löytyi kasa leffoja, mutta siellä oli CD:tä ja Akuankan taskukirjoja ja muuta kaikkea. Lastenleffojakin paljon. Jostain syystä Hotel Transylvania 3, 5 kappaletta oikein ja muoveissa vielä. Eli jos kiinnostaa, niin käykähän OK-kirppiksellä siellä Hyvinkäällä. Mutta on tosiaan kirppis, mikä ei nyt ehkä ollut kauhean erikoinen, ei kauhean hyvä. OK-kirppis. En mä tiedä, oliko se edes OK. Vähän oli semmoinen, että no, siinä ja tässä. Mutta sieltä ainakin löytyi jonkun verran leffoja. Että jos joku nyt tässä esimerkiksi näkee jotain, niin käykää ihmeessä katsastamassa. Jos te löydätte sieltä jotain mielenkiintoista ja laittakaa myös kommentteja. Oletteko käyneet OK-kirppiksellä Hyvinkäällä? Ja jos olette, niin mitä te olette sieltä löytäneet? Ja oletteko jotain leffaa ostellut? Tai jos katsotte tätä videota, niin mitä mieltä te olette pelkästään tämän kuvatun materiaalin perusteella? Löytyykö siellä
jotakin kiinnostavaa ja sen takia lähtisitte sitten käymään siellä. Laittakaa myös viestiä, onko teillä tapana käydä tällaisella leffan ostelureissulla, kuten me aina vähintään kerran vuodessa koitetaan kaverin kanssa käydä pikku kirppisrundeilla ja koitetaan myös käydä aina sellaisissa paikoissa, joissa ei ole aikaisemmin käyty, ihan vaan, että näkee aina uusia paikkoja ja niiden valikoimaa, sekä sitten pääsee kuvaamaan YouTube-videota teille kaikille, jotka näitä videoita satutte katsomaan, niin näette sitten myös vähän millaisia kirppiksiä on ja millaisia leffavalikoimia niistä sitten löytyy. Mutta tosiaan, jos näistä kahdesta kirppiksestä pitäisi sanoa, niin Villatehtaan kellari ehdottomasti tosi iso suositus leffojen määrän takia pelkästään. Se, että siellä oli paljon myös Blu-rayta ja DVD:tä tietty, jos niistä pitää. OK kirppis taas oli, no vähän siinä ja siinä, että voiko edes sanoa OK. Kyllä siellä nyt paljon on tietty, mutta aika tuommoista peruskauraa, ei kauhean mitään erikoisia julkaisuja. Sen lisäksi tämä oli just semmoinen hyvin vanhan kirppiksen oloinen. Siellä haisi vanhalle ja sellaiselle likaiselle, mitä joissain kirppiksillä tosiaan on se semmoinen kirppisaromi niin sanotusti. Villatehtaan kellari taas puolestaan paljon semmoinen siistimpi, joten siellä ei sitä tuoksua tullut. Nämä vaan tällaisia huomioita myös, mitä siellä oli. Mutta me aletaan tulemaan tämän videon loppupuolelle. Kiitos, että katselit videoa ja muistahan ottaa Leffahullun somekanavat haltuun ja muista pistää kommentteja myös videolle. Pistä peukkuun, jos tykkäsit tästä ja kanavatilauksen, jos ei se ole, niin se ehdottomasti, se auttaa meikäläistä todella paljon ja iso kiitos kaikille tilaajille sekä tietenkin kanavan jäsenille. Ja pistäkää kommentteja, oletteko te käyneet Villatehtaan kellarissa tai OK Kirppiksellä Hyvinkäällä tai mihin kannattaisi mennä leffoa katselemaan muihin kaupunkeihin. Ensi kertaan, moro!